oikeastaan kaikki riippuu siitä, että minkälaisilla käsitteillä on liikkeellä. Että ne käsitteet, ajattelu ja tieteen työkalut, joiden avulla operoi, niin ne sitten aika paljon ratkaisee sitä, että miltä maailma näyttää ja mistä esimerkiksi uskontoa tai uskonnollisuutta löytyy. Nyt jo pitkään on ajateltu, että hyvin monenlaiset asiat voivat olla sitten uskontoa ja ainakin uskonnon kaltaisia. Hyvin monenlaiset inhimilliset aktiviteetit alkaen vaikkapa sitten kasvisruokavaliosta aina urheiluun ja erilaisiin yhdessä tekemisen muotoihin saakka, niin tavallaan niitä voidaan sitten tutkia uskonnon kaltaisina ilmiönä tai uskontoina. Ja sitten monet elämänalueet, missä ihmiset järjestelevät tai rakentelevat erilaisia pyhiä järjestyksiä, niin ovat kanssa tulleet sitten uskontotieteen tutkimuskohteeksi. No, täällä on tietysti omat hyvät puolensa, että kaikki tieteenalathan pyrkii ikään kuin semmoiseen ekspansiiviseen dominointiin ja käsitteelliseen imperialismiin ja sanovat, että itse asiassa nämä kaikki inhimilliset ilmiöt kuuluvat niin kuin meidän työnsarkaan ja tämän takia uskontotiede on tärkeää. Me voidaan sanoa esimerkiksi nyt sitten vaikka erilaisista dieeteistä tai urheilusta tai tarkemmin ottaen jalkapallosta voidaan sanoa jotakin kiinnostavaa. Ja tämä on tieteenaloille tunnusomaista, että näitä käsitteitä niin käytetään tällä tavalla. Mutta tavallaan sitten silloin se kääntöpuolensa, että samalla sitten kun se lavenee se kenttä koskemaan mitä tahansa asioita, niin sitten se vähän niin kuin myös laimenee niin sanotusti, että voi olla sitten joillakin foorumeilla voi olla vähän hankalempaa perustella sitä, että minkä takia esimerkiksi uskontotiedettä tarvitsisi erikseen tukea erotukseksi vaikkapa yleisestä kulttuuritutkimuksesta tai sosiologiasta, jotka näitä inhimillisiä aktiviteetteja kanssa tutkivat sitten hyvin monista eri näkökulmista. Ja sitten se, että mitä sanastoa käyttää ja mikä on niin esimerkillistä uskontoa niin, ja mitä käyttää uskonnon esimerkkinä, niin ne kanssa sitten vähän vaihtelevat. Ja tämä on meidän tieteenalalle hyvin tunnusomaista ja sen takia kun ei ole olemassa, tai siis se vastaus siihen, että mistä löytyy uskonnollisuutta, riippuu siitä, että millaiset käsitteet on käytössä. Uskonnon tämmöiseen eksemplaariin tai esimerkilliseen uskontoon vaikuttaa hyvin paljon kristinuskon perinne. Ja se on niin kuin, mitäs kristinuskon piirteitä sillä on, tai että no missä on tämän uskonnon pyhät kirjoitukset tai se yhteisö, missä ne kokoontuu, missä niiden kirkko on ja niin edelleen. Ja tämä on sitten tietysti myös semmoinen syvä juonne siellä uskontotieteen historiassa ja taustoissa, joka on tosi paljon vaikuttanut siihen, että mitä pidetään niin kuin uskonnota. Tämä on tämmöistä niin kuin aika lailla eläväinen kenttä,